Moikka moi! Moikka moi! Me ollaan Käppä-autokoulun kesäkruisailijat Niko ja Santtu, ja me ollaan nyt täällä Hämeentiellä Käppä-autokoulun toimistossa Helsingissä. Ja täällä on meillä tänään haastattelussa Martin Aitolehti. Terve! Moi. Tervetuloa! Paikallinen kruisailija. Joo. Ja nyt kun on kesä, niin me haluaisin ekana kysyä, että mitä sä oot tehnyt kesällä? No, mulla itse asiassa alkoi loma lasten kanssa nyt just viikko sitten, ja loma alkoi ihan sitten muutolla. Mutta siis tarkoitus olisi olla landella. Niin. Siis meillä on Hangossa kesäpaikka ja siellä pitää aika. Okay. Mä selailin tänään sun Instagramia ja mä huomasin sieltä, että sä oot kova tyttö urheilemaan. Pitääkö paikkansa? Kyllä se pitää paikkansa. Joo. Tota, onko sulla millaisia tavoitteita urheilussa tai teet sitä vaan huvipuoliksi, että siitä tekee hyvää vai? No joo, myös siksi, että se tekee hyvää meille kaikille. Ja tota, mutta siis tavoitteita, mä lähden syyskuussa tuonne Sveitsiin ajamaan tämmöisen maastopyöräetappia. Kuuspäiväisen. Maastopyörä ei ole mun laji, mä oon siellä harrastanut useat vuodet ja tuota, sitä kautta sitten pääsin tutustumaan tähän maastopyöräilyyn. On ihan silloin uuden äärellä, mutta tuota, se on aika iso haaste. Tuo on aika kova, että 6 päivää. Kuinka paljon sinne tulee niin ajoa? 360 km ja siis se on Sveitsin vuoristossa. Ahaa, niin sekin ei yhtään helpota asiaa. Se ei todellakaan helpota asiaa. Tota, mikä saa sut motivoituneeksi tai mikä saa sut jaksamaan ja pistää vaan yhä eteenpäin ja jaksa tulla? Siitä tulee hyvä fiilis ja tota, jotenkin se on siis se itsensä ylittäminen ja puskeminen. Se on. Sitten tulee vaan ihan törkeä hyvä fiilis. No, se on parasta, kun saa vedettyä viimeisen tippaa asti ja joo, joo. Saakin huilia ja pistää se sportti jonkun maalle. Tulee hyvä fiilis. Niin kumpi niistä? Siis niin. Vai se viimeinen tippa. Niinpä. No, valinnut. Tota, sä oot tehnyt paljon viihdealalla töitä ja monenlaisissa sarjoissa oot ollut. Mm. Niin, mikä on sun hauskin kokemus, mitä sä oot kokenut? Telkkarissa, niin. Kuvauksessa. Niin. Voi, niitä on paljon, mutta tota... Yksi pitää mennä. Ja jos tulee monta, niin heti vaan. Hauskin. Siis ootas nyt, no kyllä mun täytyy ehkä... Me kuvattiin, tästä on kyllä siis aika ihan hirveästi semmoinen Wipeout-tyyppinen sarja, mistä siis oli näitä tämmöisiä, siinä oli aina joukkueet, ja sitten mä en muista mikä se ohjelman nimi oli, mutta tuli aina niinku semmoiset muodot. Tuli. Se reikäseinästä. Reikäseinästä, joo. Ja siis joo, mä olin Sami Heepparin paljon, ja siis mun mielestä se oli niin huvittavaa, koska me ollaan niinku kaksi niin eri kokoista ihmistä. Ja sitten me jätti yhdessä mahtua jostain reijästä Samin kanssa. Sitä mä nauran aina, muistaakseni me oltiin sen vedessä. No mäkin muistan, mä haavin, että pääsit tuohon vähän nyt. Joo. Joo. Ja kuten Aatista huomalla tuolla takaa, että varmaan autokoulukin käynyt. Joo, kyllä on käynyt. Siitä on aikaa, mutta siinä on, tuota, aika. Siinä on myös siellä... esimerkki parkkeeras. Niin, tällä tavalla. Siellä se pysyi. Tota, minkälaisia autokoulumuistoja sulla on? Onko jäänyt mitään mieleen? Kommeluksia, kömmelyksiä ja tämmöisiä? No tota, joo... No sit on kyllä, tiiäks, siitä on niin kauan aikaa, mä oon käynyt ajokouluun, mutta siis muistan kyllä nämä tota, kirjalliset testit, niin siis ne oli ihan semmoinen... Pääsikö läpi? En päässyt. En päässyt. Toisella pääsin, että siis ihan niin kuin hölmöjä virheitä. En tiedä sitten, että oliko ne oikeasti niin kuin... Siitä kyse, että sä välttämättä osais vaan, sitä vaan se tilanne oli niin jännä. 30 aika vasta. Niin. Paineita. Älkää laittako paineita. Niin. Tota, mikä on sulle haastavinta liikenteessä? Jos parkkeerasi vai löytää oikeat paikat, niin sä parkkeerasi. No tota... Onko mitään, mikä tuottaa vielä hankaluuksia? No kyllä mä väitän, mulla on niin paljon kilometrejä takana, koska mä niin kuin ajan. Työkseni. Joo. Siis tosi paljon kilsaa takana, mutta sanotaanko näin, että mä oon ehkä vähän semmoinen, mä kuvittelen olevani vähän liian varma välillä tuolla liikenteessä. Mulle moni, joka mun hyppää kyytiin, mutta on sillä tavalla, että no oikeesti, miten sä ajat? Ja omasta mielestä mä ajan tosi hyvin, mutta tota, mikä voisi olla semmoinen? No, niin. Saan kaiken. Mä saan kaiken. Se on. Osaan myös paskerata laittomille paikoille. Ei vaan. Mitenkäs kun niin paljon kilometrejä tulee, niin onko ikinä sattunut mitään?
Mulle ei luojan kiitos ole sattunut mitään, että tämä koputtaa puuta, mutta siis mä oon nähnyt ihan siis tosi kyllä niin pahojakin tilanteita liikenteessä. Ja sitten kun öisin ajanut, niin tota, kyllä on tämmöisiä yökolareita on nähnyt ja muuta. Että kyllä ne on aika kyllä pysäyttäviä. Onko tullut hirviä vasta? Joo, tien reunassa on ollut. Joo. Mulle ei ikinä vielä tullut. Tai meillä. On kaiken näköisiä. Siis, niin kuin mä sanoin, mä oon yöllä ajanut paljon. Niin kyllä siellä on liikenteessä. Kyllä siellä pitää ihan oikeasti olla tosi varovainen. Osaatko sä heittää, paljon sulle tulee kilometrejä vuodessa? No enää mulle ei tule niin paljon, mitä mulla on esimerkiksi joku parhaimpina aikoina tullut, mutta kyllä mulla on siis vuodessa, no 100 000 voisiko tulla. No, se on aika paljon. Mä veikkaan, että sinne varovaisuus niin. On paha tiettyä väliä. Niin. Se on kyllä paljon. Yes. Hei, kiitos sulle. Oli siellä tässä. Joo. Lyhyt, mutta itse viesti, että toimii aina.